siis mitä meillä täällä ei oo. Jos voidaan silleen niinku pikkasen käyttää nyt mielikuvitusta. Meillä on tässä kurvia, jota voi vahata kolmeen, periaatteessa neljäänkin eri pintaan. Se voi liukua tätä pitkin, tätä pitkin, tätä pitkin, tätä pitkin, yhdistellä niitä liukuja toisiinsa. Me voidaan ottaa tuo rappuralli, kääntää se tähän tälleen, tehdä täällä switch nose niin ländätä siihen. Tää kuja tarjoaa itsestään miljoonien vaihtoehtoja. Hyppyriä käyttää tästä tähän, vaikka täältä tähän. Pelkästään läpi ajaminen on tunnelmallista ja extra ordinaria. Miten ne siirtää tähän? Flättisekti, otetaan vähän ne hiekkoja pois. Meillä on täällä ditsin runko jo valmiina, se on levyjä vaille valmis. Sä voit siitä ditsistä tulla tänne putkeen. Jos sä menet tänne asti, sä huomaat, että tässä on tämmönen liikuteltava kivi. Me voidaan siitä kääntää se vaikka tähän alaspäin. Mitä täällä ei oo? Put somebody shiny steel. Here we are, dealers moving round, round, round. It's shiny, where dealers on the road.